Tervetuloa seuraamaan uutta golf-ohjelmaa nimeltä Hole in One. Golf todellakin ansaitsee itselleen oman ohjelman. Onhan se ollut jo pitkään Suomen harrastetuin urheilulaji. Lisäksi golf on äärimmäisen terveellinen laji. Se sopii kaikenikäisille, kokoisille ja kuntoisille ihmisille. Sitä voi pelaa tosissaan, harjoitella tavoitteellisesti, koska se on erittäin vaikea laji. Tämmöiselle entiselle urheilijalle kuin minä, niin loistava laji koko loppuelämäksi. Sitä voi pelaa hautaan asti. Tässä parin vuoden aikana, kun olen itse pelaillut, niin olen kysynyt golfareilta, että minkä näköisen ohjelman he haluaisivat nähdä. Ja sen perusteella olen nyt kasannut tämän ohjelman. Tässä siis pelaillaan 8 eri kenttää Suomessa. Eli pääset tutustumaan muihin kenttiin. Eli esimerkiksi ensi kesänä, mihin menet pelaamaan. Lisäksi me treenataan gurun Petteri Nykyn johdolla niin, että meillä on vasta-aloittelija Julianna Jokela Energyn aamusta, joka yrittää tulla golfariksi. Lisäksi meikäläisen vähän kulmikkaasta swingistä Petteri yrittää tehdä parempaa, joten saataisiin vähän parempaa tulosta aikaiseksi. Ja nämä 8 kenttää, ne on ympäri Suomen ja sinne tulee joka kerta mukaan yksi tunnettu golfari. Ei siis mikään huippugolfari, tosin niitäkin on pari mahtuu joukkoon, mutta tavallisten tämmöisten klubituuppareiden peliä siinä näytetään samalla. Lisäksi tuolla on kentällä pikkasen ihmisillä aina vähän kummallisia käsityksiä säännöistä, joten otamme myös liiton puolelta sääntöspesialistin kertaamaan meille vähän sääntöjä, että miten tämä lajia oikeasti pelataan. Mutta nyt on aika lähteä sitten ensimmäiselle kentälle. Noin, Pirkko siitä. Ensimmäinen kenttä on Tavast ja siellä on vieraana entinen huippu-urheilija ja hyvä golfari Jari Isometsä. Lähdetään Hämeenlinnaan. Tavast Golf on huippugolfkenttä, joka muun muassa 23 kesällä isännöi naisten Euroopan mestaruuskilpailuja. Se sijaitsee Katumijärven rannalla Hämeenlinnassa ja sen on suunnitellut arkkitehti Reijo Hilberg. Se on vaihteleva ja mielenkiintoinen kenttä. Kentällä sijaitsee klubin rakennus, joka on restauroitu vanhasta hevostallista ja tarjoaa erittäin viihtyisät puitteet pelaajille. Sieltä löytyy sekä klubiravintola, pro-shoppi että pukuhuoneet saunoineen, suihkuineen ja pukukaappeineen. Harjoitusalueet sijaitsevat aivan klubin läheisyydessä. Range on lyöntikatoksellinen ja siellä on Top Tracer, mikä tarkoittaa sitä, että pelaajat saavat erittäin hyvää palautetta lyönneistään. Mutta nyt on aika lähteä pelaamaan. Päivän pelimuodon esittelee meille Golf Liiton Mika Wikström. Four-ball on pelimuoto, jossa pari pelaa siten, että valitaan parempi tulos väylältä. Ja Suomessa yleensä tätä kutsutaan best ball nimellä, tätä four-ballia niin kuin pelaajien keskuudessa. Eli siinä molemmat pelaa oman pallonsa reikää ja parempi tulos otetaan huomioon. Jos on reikäpelinä, sitten tasoituksena yleensä ei käytä täysiä tasoituksia, vaan leikattuja tasoituksia. Yleensä 75% on tasoituksesta silloin käytössä. Tavast Golf, tästä lähtee ensimmäinen kisa käyntiin. Mulla on kaverina Isometsä Jari, joka ei varmaan hirveästi esittelyä kaipaa. Kaikki tietää tämän Karpaasin. Mutta sitten vastustajat, paikallisia suuruuksia. Lähdetään sieltä reunasta liikkeelle. Jussi Luokomaa, Tavast Golfin kapteeni. Emma Kajanto, Head Caddy Master töissä tuossa toimistossa. Ja me tuossa vähän uumoiltiin, sulla oli 6 händäriä, sulla oli 15, meillä on 8 molemmilla, että mennään ihan scratchina. Mennään scratchina, ei tässä tasoituksia tarvitse. Ja pelataan fourballia, jokainen pelaa pallonsa loppuun, parempi otetaan mukaan. Ja sitten, mitäs mielipiteitä, reikäpeli vai lyöntipeli? No reikäpeli olisi mielenkiintoisempi. Reikäpeli huudettu. Joo, mulle käy kaikki. Se on ihan hyvä. No niin. Jos tulee katastrofiväyliä, niin sitten jo ihan... No sekin on totta, joo. Se on semmoinen ystävällinen peli. Niin. Kyllä. Ja sitten sovitaan sitten, jos peli katkee ennen aikojaan, eli vaikka free and two tai jotain, niin sitten otetaan joku pikku olutpeli tai joku sitä lopusta, että pysyy päällä mielenkiintoista. Joo, mä oon mukaan. Asia selvä. Ykkösreikä, kohta lähdetään menee, kerros, miten tää kannattaa pelata. Tää on varmaan kentän simppelein väylä, että tässähän on tommonen 300 metriä tästä keltaisilta ja ei tässä oikeastaan kuin yksi vaihtoehto, eli lyödä vaan väylälle tonne johonkin 100-120 metriä, tai tietysti lähemmäs, jos pääsee. Ja sitten on greeni, missä on pari bunkkeria edessä ja takana. Tässä ei ole oikeastaan mitään suuria kommervenkkejä. Ja greenikin täältäkin katsoen näyttää aika tasasta. Se on ihan, no joo, on se ehkä vähän semmoinen kaksitasoinen nykyään, mutta joo, tosi simppeli greeni sekin. Että. Vähän slicerille toi autti vaanii tuolla. Joo, no joo. Jos
niin kuin, mä en tiedä kuinka kovaa slicea lyöt, mutta Se nähdään kohta. kyllähän se sieltä vastaan tulee. Joo. Nyt mä lyön itse sinne. Joo. Ensimmäisenä lyöntivuoroon tulee Jussi. Ja lyökin kelpoavauksen niin kuin kapteenin kuuluu. Hieno. Kotikenttä. Seuraavana Jari. Ai, se oli hyvä. Putos sinne taas. Paska lyönti, mutta lopputulos oli ihan hyvä. Aukee kriini. Se on meidän tiimin nimi, Jari. Joo. Sitten minä. Ja saankin hyvän avauksen. Joo, ei ole, se on hyvä. Se on ihan, Loistavaa vetoa. Tonne olisi jos haluaisit kantaa pallon, niin just tuohon. Siihen mä laittasin. Joo. Just siihen mä laittasin. Eikä Emman avauksessakaan ole mitään vikaa. Tiikerin linja. Avausten jälkeen tilanne on se, että Jari on vasemmalla raffissa 120 metrissä, Emma keskellä väylää 80 ja Jussi ja Arttu 50 lähellä greeniä. Vähän pitkä. Kyllä se flyeriksi. Kyllä se flyeriksi meni, lähti, mutta ihan hyvä lyönti oli. Seuraavana lyöntivuorossa Emma. Hyvän näkö. Ei ole niin hyvää avausta, ettei sitä kakkoslyönnillä voi pilata. Ei ainakaan mennyt punu. Ei mennyt. Taisi lyödä vähän sokettiin. Tämän vanhan golftotuuden toteaa myös Jussi todeksi. Riittääkö? Ei lähelläkään. Vähän liian pikkunätti. Ja Jussin vaikeudet jatkuvat bunkkerissa. Uutta putki. Haasteita tuli heti. Joo. Onneksi Emma pitää tehdä joukkueet Onneksi hengissä. meillä on Emma, joo. Oma pikku kylkinäpykin jää lyhyeksi. Ei ihan. Jussin bogiputti menee sekin ohi. Oma raffin reunasta tehty putti pomppii aika voimakkaasti vasemmalle ja ei ole lähelläkään. Jarin birdieputti lähtee hieman ulkopuolelta ja jää vajaaksi. Ei ole niin nopea. Mä ajattelin, että toi Alamäki veisi, mutta ei se nyt. Ja Emma laittaa kotikentällään erittäin nätin putin aivan reijän viereen. Oli kova. Reikäpelissä vastaan joukkueelle voi antaa putin, ja näin Jari tekee. Sen jälkeen yritys tasoittaa menee hieman ohi. Emma vie ykkösreijän Emmalle ja Jussille. Sitten kakkosreikä. Jes, tää on kuten näkyy, niin kentän kolmanneksi vaikein väylä, par 5. Ei kauhean pitkä, 4,5 metriä, mutta aika kapea väylä, mikä on tämmönen niinku sianselkä, että jos vähänkään missaat keskisektorista, niin se valuu tonne mettään. Autti oikealla, että tässä vaaditaan tarkkuutta. Jos saa tosi hyvän raivin, niin tässä voi lyödä toista päälle, eli kyllä tää sit palkitsee, mutta tarkkana pitää olla avauksen kanssa. Eli väyläbunkkerit on tossa just 200 metrin kohdalla ja sit greenin läheisyydessä on useampikin bunkkeri. Että ei ole turhaa kolmanneksi vaikka. Kyllä. Siinä 100 kohdalla just. Joo. Että mielenkiintoinen väylä. Kakkosreiälle Jussi lyö oikealle hieman metsän puolelle. Jari vetää hienon avauksen. Loistava veto. Ja minä päätän sitten vetää kunnon pienen käppyrän metsään. Vasemmalle puolelle. Kun Emmakin vielä epäonnistuu avauksessa, on Jari ainoa kunnon avauksen tällä reijällä saanut. Emma lyö varapallon. Avausten jälkeen tilanne on tämä. Artun ja Jussin palot vasemmalla, Jussin vähän paremmassa asemassa. Emma siis ensimmäinen ulos auttiin ja toinen viereiseen bunkkeriin. Ainoa, joka on ladulla, on Jari. Minun pallo löytyy, mutta pari epäonnistunutta jatkolyöntiä tarkoittaa sitä, että Jarin varassa ollaan. Jussi sen sijaan yrittää droolla kiertää puita, mutta tulee vähän liian ahneeksi ja osuu hieman oksaan. Joo, ihan ok. Ei oo, rapsatti puuhun ja tippui tuohon vasemmalle raffiin. Okei. Sitten mä lähden seiftaamaan ja lyö huono. Miksi mä en ottanut puuta kätestä? Se oli huono. Se oli todella huono. Kameroiden kanssa pelaaminen tekee oman vaikeutensa ja Jussikin osuu vielä oksaan. Nyt on kyllä pakko sanoa, että näin hitaalla rytmillä niin on kyllä tosi vaikea päässä peliin niin mukaan. Kun mä oon vielä semmonen hätäinen pelaaja. Joo. Se oli sitä, mitä mä hain. Toivottavasti pysyt. Joo, kyllä pysy. Mä oon 4 tuolla, Jari on 3 tuolla. Meillä on vielä ihan mahiksi edes. Tosta lähtee 4 kanssa. Suut lähtee 5. Sitten Jussi laittaa erinomaisen lähestymisen suoraan greenille.
Ja kun Jarikin chippaa greenille, on siinä 2 paari puttia tulossa. Oma paari chippini jää lyhyeksi, joten siinä on sitten 2 miehen taisto reiän voitosta. Jussi puttaa ensin noin 7 metristä. Putti lähtee heti oikeaan suuntaan ja uppoaa. Nyt alkaa olla aika ahtaalla täällä. Nyt on kyllä. Jarin tasoittava putti menee ali ohi, joten olemme 2 down. Väylä numero 3. Tää on mun mielestä kentän vaikein reikä. No se HCP1. HCP1, eli joku muukin on samaa mieltä. Tää on 400 metrinen par 4 tästä keltasilta. Vähän niinku Doklekin oikealle, nousee ylämäkeen lopussa viimeiset 150 metriä. Et tässä riittää haasteita. Autti menee tuossa tien vasemmassa reunassa ja bunkkereita on erittäin hankalasti sijoiteltuna tuohon strategisesti, eli haasteita riittää. Avausten jälkeen tilanne on seuraavanlainen. Jussin pallo on jossain autin lähellä vasemmassa reunassa, minä bunkkerin vieressä vasemmalla, Jari samoilla huudeilla keskellä väylää ja Emma hieman pidemmällä hiukan vasemmalla raffissa. Ja Jussin palloa ei löydy, joten Jussi jättää reiän kesken. Minä jatkan. Päädyn reiän oikealle puolelle. Jari vetää kylkkärin. Kiipeä. Ja se kiipeää kuitenkin kohtuu lähelle greeniä. Tuo mitä skottilaiset kutsuu Fabioksi. Fabio-termi vaatii hieman selvennystä. Se on termi, joka tarkoittaa lyöntiä, joka epäonnistuu, mutta loppujen lopuksi pallo päätyy ihan ok paikkaan. Se tulee sanoiden lyhenteestä fucking awful, but it's okay. Hyvän chipin jälkeen saan hyvän paaripaikan, mutta en onnistu upottamaan. Bogi kuitenkin saatu. Ja Emmalle käy samoin. Ai, tekemistä kuule vielä. Tää annoitte liikaa painetta. Jos toi ei uppoa, niin me saadaan 1 takaisin. Hei, mä olin ihan hiljaa. Mä ajattelin, että mä en puhu nyt. Siitä se paine tulikin. Jari oli yhtäkkiä hiljaa, niin Emma romahti. Mitä tapahtuu? Jari on hiljaa. Nyt on vakava paikka. Hienoa! No niin. Tahalteen vähän pisti jännittää tasuri. En mä nyt viitti, että tää tähän. Joo, väylä 4 on par 5. Mun mielestä aika helppo. Eli 485 metriä, mutta ihan tasasta maata. Ei kauheasti mitään suuria esteitä. Okei, vesiesteet on, mutta ne ei ihan oikeasti tule kovin pahasti peliin. Niillä ei ole peliselejä. Suht hyvin pysyy sektorissa. Et hyvä avaus, niin baana on auki. Että mun mielestä semmoinen aika erittäin mahdollinen pöydiväylä. Joo, pikkasen auttii tuo vasemmalla, mutta siinä on vesikin sen jälkeen. Että... tästä tietysti pitää olla tarkkana, nyt kun lyödään. Tässähän on mettää heti oikealla. Ei lähde liikaa haukkaan tonne. Sitten on ongelmissa, jos pallo jää tähän. Sitten onkin pitkä väylä edessä. Joo. Ja Jussi näyttää mallia. Se oli varmaan just sitä, mitä sä halusit. Seuraavana Jari. Hienoa. Eikä hölmömpi lyönti Jarillakaan. Hyvä lyönti. Ihan pieni bunkkeri vaan. Joo. Tajusin heti, kun lähti niin ylälavasta, että... Menee. Meikäläisen lyönti osuu vähän puuhun ja ei jää mihinkään paraatipaikalle. Miten se voi osua tuohon? Jos mennyt läpi, se on ollut aika kaukana. Ja Emman avaus on aivan kohdallaan. Artun pallo löytyy aika lyhyeltä matkalta osuttuaan oksaan. Jari on bunkkeri vieressä siellä 200 metrin tietämillä. Emma hieman pidemmälle vasemmassa leudossa ja Jussi komeasti keskellä väylää. Jari pamauttaa sitten väyläpuulla kellon säästäessä hienon lyönnin. Loistavasti päin. Hyvä. Se mitä muuta osaa, niin osaa lyödä feidin puumailla. Erittäin hyvä. Emma turvautuu myös väyläpuuhun ja lyö hieman päälle. Tässä oli 2 vaihtoehtoa. Täydellinen lyönti tai pallon päällä. Onneksi. Mä en olisi muuten enää ikinä uskonut, että saa joku harrastelijapelaaja. Onneksi mä painoin ton puun vitosen pallon päältä, et nyt täällä epäile. Välillä lyö tahalla. Niin. Seuraavaksi Jussin lyönti ja se vähän karkaa tällä kertaa. Vesivaara. Water. Jari on 3 hyvän lyönnin jälkeen vähän greenin ulkopuolella ja laittaa Texas Wedgen aivan lipun viereen. Vaari on tehty. Oliko vähän niinku Raimo Helmisen lätty luukulle? Oli vähän silleen. Ihan sama. Mut meni etutolpalle, ei takatolpalle. Emmalla on vielä tasoituksen paikka. Hän hyökkääkin rohkeasti. Mene. Ohi, että harmi. Hyvä yritys oli. Hieno hyökkäys oli. Vitosreija. Joo, vitosreiän nimi on Lampi ja sehän tarkoittaa lampea tossa. Eli
aika iso vesieste heti oikealla. En halua pelotella, mutta se imee palloja aika paljon kesässä. Muuten aika simppeli väylä, 3,5 metrien par 4. Greeni on, sanoisin, että aika vaikea. Se on se 3 vai peräti 4 taso greeni, tosi iso, että ja isot bunkkerit molemmilla reunoilla, että sanotaan, että semmoinen keskiverto on haastavampi par 4. Joo, ja väyläpunutkin on tuolla just lyöntimitoilla. Näin, just näin, mutta katsotaan, saadaanko paarit tehty. Joo, edellisen reijän piti tulla pöydit ja ei tullut yhtään. Joo, hehkutin, että on helppo. 1 paar. Jari on paarilla Honorissa. Loistava. Hyvä on. Oli ensimmäinen hyvä avaus. Avausten jälkeen tilanne on se, että minä olen 200 metrissä vasemmalla raffissa, Jari keskellä väylää hieman pidemmällä, Emma siis oikealla raffissa ja Jussin avaus oli erinomainen. Aika hyvä on. Pikkusen lähti oikealle liikaa, mutta Menee pitkällekin. ei, se on ihan ok. Se on hyvä, Joo. se on hyvä. Emma laittaa lähestymisensä liikkeelle ja päätyy bunkkeriin. Jussi erinomaisen avauksen jälkeen jättää myös lähestymisensä lyhyeksi ja joutuu bunuun. Eikä mihinkään helppoon paikkaan. Mutta suoriutuu hienosti. Kyllä toi ostetaan. Emman bunkkerilyöntö on hieman raskas ja menee aavistuksen pitkäksi. Hyvä näkö. Kiitos. Että kun otti huonon pompun, suoraan eteenpäin. Emman chippi on hyökkäävä ja menee pitkäksi. Jarin birdieputti taas jää lyhyeksi. Se on 2 lyhyt. Meikäläisen paariputti jää myös vähän lyhyeksi. Oli vähän hiljaa. Emmalla on paariputti ja lähtee rohkeasti hyökkäämään, mutta ohittaa reijän aika reilusti. Jussin paariputti taas on jo hyvin lähellä. Ja se on annettu. Poki saatu. Jarilla mahdollistaa reikä meille voitoksi, mutta aivan hiuksen hienosti ohi, joten reikä tasataan. Laskit se vähän kallista. 5 väylää pelattu, olemme Jarin kanssa 1 down. Nyt katkolle. Kutosväylä on tämmönen, sanoisin, että aika lyhyt par 4, vaan 305 metriä, mutta ei missään nimessä helppo. Tää oikealla on syvä metsä, sinne kun lyö, niin se on automaattisesti +1 lyönti vähintään. Ja kuten nyt nähdäänkin tästä, niin tuossa on iso väyläpunkkeri vasemmalla. Ja sitten mikä tästä tekee kaikista haastavimman, niin on toi greeni, mikä on korotettu greeni. Eli sitä on siis vaikea lähestyä. Eli on itse asiassa harvoja korotettuja greenejä täällä Tavastissa, mutta ei missään nimessä niin helppo väylä kuin miltä ehkä tästä näyttäisi. Jussi päättää varmistella ja päättää aloittaa raudalla. Mutta se ei mene niin kuin elokuvissa. Hyvin varmistit. Jari päätyy myös vasemmalle. Ei noin. Minun aloitus onnistuu aika hyvin. Mutta mitä tekee tähän asti hyvin pelannut Emma? Hänen lyöntisäkin päättyy vasemmalle, mutta ei aivan niin pitkälle kuin Jarin ja Jussin. Jussin pallo menee reilusti vasemmalle tien yli, kuten myös Jari. Minun pallo on bunkkerin vieressä semiraffissa ja Emma on siellä tien vasemmalla puolella, mutta pidemmällä kuin minä. Kaikkien jatkolyönnit ovat surkeita, mutta Emman kylkkäri rullaa kuitenkin greenille. Tämä Jarin chippi kertoo hyvin, mikä taso tällä reijällä oli. Häpeällinen. Meikäläinenkin hyvän avauksen jälkeen päätyi yli ja pahasti metsään. Tästä ei tule yhtään mitään. Emma napauttaa oman puttinsa aika rajusti pitkäksi, joten vielä meillä jää pienet mahdollisuudet. Emman paariputti menee niin lähelle, että poki on annettu ja meidän rämmiskelyllä ei ole mitään mahdollisuuksia, varsinkin kun Jari laittaa vielä tämän ohi. Olemme taas 2 down. Sitten meillä on lyhyt par 3. Joo. Tää on aika mahtava väylä. Tää on vähän oikeastaan tämmönen Tavast Golfin signature hole. Eli lyhyt par 3, lyödään korkealta ja tonne alas tuohon Katumajärven rantaan. Ja aika pahat bunkkerit sijoiteltuna oikealle eteen ja tuohon vasemmalle. Et ne imee kyllä palloja aika herkästi. Ja näyttäisi olevan aika jyrkät etureunat vielä. Aika jyrkät etureunat. Ja itse asiassa tää greeni ja koko tää
ympäristö tehtiin ihan uusiksi tuossa jokunen vuosi sitten. Mutta joo, anyway, tää on hieno väylä. Greenissä on aika paljon kallistuksia. Että vaikka on lyhyt, niin ei missään nimessä helppo. Et haasteita löytyy ja on toi järvi imennyt aika paljon sitten toppareita myös. Että sitä kannattaa välttää myös. Emma on pelannut niin hyvin, että päätämme antaa Emmalle honorit. Alas jo. Vasemmalle menee puun viereen bunkkerin ja puun väliin. Jari laittaa kohti lippua. Hieno. Nyt on hyvä. Lentää. Mutta jää hieman lyhyeksi. Ja sama laulu meikäläisellä. Pikkasen oikealle ja vähän lyhyt. Ja sitten Jussi laittaa aika lähelle lippua. Ja saa vielä hyvän pompun kohti lippua. Ja kimpottaa. Oi. Eikö se ole ihan tikulla? Hienoa. Päätän jatkaa Texas Wedgillä. Minun putti on kohtuu hyvä. Paari paikalla. Jarin putti hieman lyhyt, mutta myös erinomaisessa paaripaikassa. Ei ollut huono. Jarilla ja minulla on paariputit, mutta Jussi puttaa birdiä. Mutta se jää aivan hiuksen hienosti lyhyeksi. Jari laittaa ensimmäisenä tasoittavan paariputin liikkeelle ja upottaa. Eli olemme Jarin kanssa edelleen 2 down. Tästä yksi reikä ja otetaan vielä toinen, niin ollaan evenissä tauolla. Ja mäkin saan peliä vähän kasaan tästä. Niin. Toi raivi alkoi lähtemään. Suunnitelmat on selvät. Sitten on väylä 8. Täällä 8 nimi on kello ja se kello tulee siitä, että tässä lyödään avaus sokkona tuon kummun yli. Väylää kohti tietysti. Ja kello on siellä sitä varten, että sitten kun ollaan lyöty toiset lyönnit, niin annetaan sillä merkki tänne tiiaajille, että nyt voi lyödä. Väylä on aika mielenkiintoinen. Se on tommonen keskipitkä par 4, kääntyy vähän vasemmalle tonne järven rantaan. Ja siinä on tosi iso bunkkeri greeni edessä oikealla. Eli tässä on tarkoituksena lyödä tavallaan selvitä hengissä tää avauslyönti, että pääsisi tänne väylälle jonnekin tuohon alle 150, 100 lähettyville. Niin. Mutta siinä on vielä aika haastava kakkoslyönti edessä sen jälkeen. Tää on paha väylä, HCP 5, ei ole turha. Ensimmäisenä tämä reiän avaa Jari. Hieno. Hyvä tuli. Ja sitten meikäläinen. Hei, nyt on! Se oli se. Tosi hieno. Se oli hei priimaa. Tarkkaan pelaa pikkuhiljaa. Joo, se oli. Ja sitten on Jussin vuoro avata. Jussin lyönti näyttää lähtevän rajusti vasemmalle. Todella rohkea. Ja Jussi päätyy auttiin. Kaikki on Emman varassa ja Emma toimittaa jälleen. Hieno veto. Jussi on siis vasemmalla autissa ja pois pelistä. Jari on oikealla väylällä, Emma taas vähän pidemmällä ja raffissa ja minä aika hyvin keskellä väylää. Jarin jatkolyönti menee kylkeen. Se pitäisi varmaan olla enempi takajalalla se pallo, mutta... Pikkusen, joo. Niin, mutta ei vaan... Ei luonto anna periksi. Ei anna periksi. Ja sitten Emma. Ja vetää upean lyönnin. Vielä feidi. Jotta Jussi ja Emma eivät pääse valtavalle karkumatkalle, minun on pakko onnistua. Ja se on suht ok. Hyvältä näyttää. Mukaan tällä väylällä pitää käyttää kelloa kakkoslyönnin jälkeen. Minulla on pitkähkö putti, mutta onneksi putti tuntuu olevan jonkinnäköisessä iskussa. Pallo päätyy aika reijän viereen. Oi. Paarttu. Sitten on vielä Emman birdie-putti. Ja se menee aikaa lähelle, mutta luku oli vähän pielessä. Tämän joutuu vielä Emma puttaamaan. Kyllä. Reunasta laitto. Ysille siirrytään edelleen 2 down asemassa. 9 väylä nimeltä Talli. Tallihan tulee siitä, että tämä on Tavastkoffin tämä klubirakennus on vanha hevostalli. Niin nyt tullaan tässä klubille takaisin 9 jälkeen. Par 3, HCP 13. Aika helpoksi rankattu siihen nähden, että ei missään nimessä mun mielestä mikään helppo par 3. 143 pitkä tästä keltaisilta. Bunkkerit on aika paljon pelissä. Suosittelen, että lyö tuohon vasempaan bunkkeriin, se on tosi syvä. Joo. Se on saletti plus 1 lyönti melkein sieltä. Takanakin bunkkeri, iso kriini, autti oikealla. Mutta kyllä tää palkitsee hyvän lyönnin.
Jussi aloittaa ja näyttää heti, kuka on tämän seuran kapteeni. Vähän liian hyvä mun mielestä. Yes. Ja Jussin hyvä suoritus saa jatkoa hyvästä putista. Se on birdie ja reijän voitto. Birdillä pitääkin saada reikä. Ennen kuin palaamme Tavastin golfkentälle, tutustumme Juliana Jokelaan, meidän uuteen golfariimme. Me ollaan nyt Juliana Jokelan kanssa tultu golfkentälle. Kerropas vähän sun golf-historiaa. Sulla on jotain pientä tuntumaa lajia. No mulla on pientä tuntumaa. Siis pari vuotta sitten niin ystävän kanssa tehtiin green cardit. Ja teitte itse siis. kirjoitettiin itse. Ja ne on mennyt toistaiseksi vielä läpi samalla lailla kuin mun henkkaritkin aikoinaan. Mä oon käynyt siis pelaas pari kertaa. Joo. Aika niukkaa on vielä toistaiseksi toi mun mut innostus on kova. Se on kaikista tärkeintä, on se laji mikä tahansa, erityisesti golfissa. Koska kyseessä on haastava laji, joka aiheuttaa monesti ketutusta. Ja tiedätkö, ainut asia, mitä mä hirveästi pelkään, on se, että mä rupean paiskoon noita mailoja siis paskaksi, koska mulla on jonkin verran, tiedätkö, sitä temperamenttia. Se on sen verran tunnen sua, että tiedän, että voin vahvistaa tämän temperamenttia löytyy. Saa nähdä nyt sit, miten noi mailat, niin kun, että tuleeko yksikään ehjänä takaisin. Saattaa olla nimittäin, että mä rupean niitä sit katkoa tossa. Se temperamentti väliin saattaa ottaa nimittäin vähän valtaa musta. Kyllä. Tarkoitus olisi nyt, että vähän lyötäs. Että mä vähän näen, että miten se sun lyönti ylipäätänsä menee. Ja sit voitais katsoa sulle kalustoa sen jälkeen, että golfarihan tarvitsee mailat ainakin ja ehkä kengät. Sulla on nyt tuollaiset tennarit, noin voi olla vähän liukkaa. Välineurheiluhan tässä on niin kuin kaikista tärkeintä, että on kamat kunnossa kyllä, alkuun. Se on erittäin tärkeää golfissa. Tuut huomaamaan sit niin kuin muutenkin, kun jos innostut lajista, niin tuut kierrokselta, niin melkein saman tien menet nettiin katsoa, että mitäs välinettä pitäisi tehdä. Mä ymmärrän tämän, koska mä oon ihan siis lajista riippumatta, niin mä oon aina ensimmäisen ostaa siis kamoja. Joo. Ja silleen kaikista kalliimmat vielä totta kai yleensä. Ei välttämättä, nyt ei kannata mennä kaikista kalleimpia. Ei. Mennään asiantuntijan luo katsomaan sitä. Joo, me annetaan hänelle siitä vastuu, mutta mua siis saa nähdä miten, siis mulla on pesäpallotaustaa semmoinen 10 vuotta, että onko se niinku hyvä juttu tässä. Mä oon ainakin joskus johonkin palloon osunut. Siitä on paljon hyötyä. Ensinnäkin se, että sä pystyt kehittämään sen voiman tuosta keskikehosta. Sä tiedät, että se lyöntikin lähtee täältä. Ja sä lyöt täältä oikeakätistä puolelta. Kyllä, just näin. Koska golfia pelataan täältä ja ihmettelee aina ihmiset, miksi tähän niin väärä puoli. Niin. Pidät vasemmassa kädessä sen mailla niin kovaa, mutta se johtuu tästä vartalo liikkeestä. Mutta hyvä, että sä näytit, että siis niinku täältä, ettei tästä. Niinku, kato, mä olisin saattanut lyödä sille. Selvä. Lähdetään nyt kuule sitten kohta kokeilemaan. Jännittää jo. Tiedätkö, kun ei yhtään tiedä, mitä tässä niinku tulee seuraamaan. Ja siis, kun mähän on siis todella voitohimoinen ja semmoinen, tiedätkö, että mun pitäisi olla heti paras kaikessa. Ja mä toivon nyt, siis rukoilen, että näin käy. Niin lähdetään Julianan kanssa kokeilemaan lyöntiä. Ja kyllä se urheilutausta näkyy. Nainen osuu heti palloon. Mikä ei ole välttämättä mikään itsestäänselvyys. Meni niin kuin oikealle, sehän oli ihan hyvä muuten. Joo, se osui vähän väärää kohtaa, kato. Niin, tai sulla jäi vähän lapa auki, se on vaan lyös toinen vielä. Ja toinenkin lyönti lähtee ihan ok. Eihän toi ollenkaan huono näköistä. Mihin se meni edes? Ai ton. Joo, se lähtee ihan hyvin ylös kaikkea. Siinä, se menee vaan vähän oikein, sulla jää vähän lapa auki. Mutta ei kestä kehuja. Heti kun menit kehumaan, niin tos käy tolleen. Kato, ei voi. Menee pasmat ihan sekaisin. No niin, me lyötiin äsken muutaman kerran. Se meni siis yllättävän hyvin mun mielestä. Siis mä oon tosi iloinen, että mä oon saanut yllätettyä sut. Nyt mä ajattelin, että pelataan pari reikää par kolmosta ennen kuin lähdetään katsoa sulle niitä kamoja. Yes. Katsotaan, kuinka se sulta sujuu. Katsotaan. Tää on 80 metriä, että kokeile, ota se pitseri PV siitä vaikka niistä naisten mailasetistä. Niin. Mulla on vielä siis, tiedätkö, nää golf-sanasto on vähän hukassa, mutta ensi kerralla kun tullaan... Pitching wedge PV. Sillä yleensä lukee pelkkä P siinä mailassa. Kokeillaan tolla. Ja sitten lähdetään pelaamaan par 3 väylää. Juliana osuu heti palloon. Osumaan hieman paksu, että jäädään vähän lyhyeksi. Sinne putos. Kato, menikö se tuon kentälle ihan? Joo, se on tuo puolesvälissä matka. Pikkasen oli nyt niin... Noniin, sitten Julianan eka pitchi. Ja taitaa olla Julianalla hieman liikaa yritystä. Se oli harjoituslyönti ihan selkeästi. Mä lähdin koittaa, että onko tossa niinku hyvä. Joo, just näin. Hyvä sauma. Mutta vieläkin vähemmän swingi. Se otit aika pitkän kuitenkin.
Joo. Ja seuraava yritys. Ja ohi. Tosta se lähtee. Siitä se lähtee. Kolmas kerta toden sanoo. Kyllä. Se oli greenillä, se me taisi mennä vähän yli loppujen lopuksi. Vähän meni yli, kyllä olisi vähän tarvinnut niin kuin olla hitaampi se. Joo, mutta se oli hyvä. Pallo makaa hieman haastavasti syvässä apilassa. Tämä. Joo. Otetaan se. Ihan vaan vaihteluvirkistä. Sitten on vuorossa Julianan ensimmäinen raffilyönti. Noi. Joo. Se oli hyvä lämmittelylyö. Ihan kun on siinä oikea kohta, niin... Hyvä, se lähti ihan hyvin. Se oli hyvä. Kato. Stop. Se on hyvä. Siitä pääsee jo puttaamaan. Sitten putteri esille. Oi hitto. Se oli ihan hyvä putti. Kato, mä ajattelin, että jos se olisi tullut jo ykkösellä siitä, niin... Niin, että pitäisi heti niinku uppoa kaikki vai? Kyllä. Mä odotin jo holaria, mutta... Noin. Se oli eka. Niin no, jos noi lyönnit nyt laskee, niin sä olit 3 tuolla 4, 5, 6. Par 3, eli sä löit 6 lyöntiä. Niin ei se aloittelijalla ole huono, se on ihan aloittelijalla ihan ok kuule. Mut muista mitä mä sanoin alkuun, että mä haluaisin olla niinku heti paras. Tarvii vähän siis treenat kans näitä putteja. Siis putti on siis tosi tärkeä, ihmiset treenaa sitä liian vähän. Joo. Kortissa kun sä jätät sen, kun sä oot pelannut kierroksen, niin yleensä puolet lyönneistä on putteja. Mut mä sanoin, että silleen niinku ensimmäiseksi kerraksi, niin mä oon itekin ihan tyytyväinen. Mä oon siis oikeesti tosi yllättynyt ja tyytyväinen. Hyvä. Nyt lähdetään kattoo sulle kamoihin. Noniin, mennään kattoo. Tämä tapahtuu ensi jaksossa. Nyt Mikan kanssa katsomaan pientä sääntöknoppia. No niin, välillä golfissa käy hyvä tuuri ja voi saada ilmaisen vapautumisen. Eli tässä tapauksessa meillä on kiinteä haitta tässä, joka on ihmisen tekemä. Tämmöisen ei kasva luonnossa ainakaan Suomessa. Meillä on pelisuota tohon suuntaan eteenpäin sinne. Ja silloin kun tämä fyysisesti häiritsee joko mailan liikerataa tai aiottua lyöntiasentoa. Eli tässä tapauksessa, kun pelataan siihen suuntaan, niin tästä voi tietenkin testata, niin maila tulee osumaan tohon noin, niin tästä saa vapautuksia. Ja vapautuminen tapahtuu sillä lailla, että otetaan lähin vapauttava piste, jossa se ei haittaa. Eli todennäköisesti se on tossa noin, joka on lähempänä lippua, ja tästä on mailamitan alue, mihin sen pallo voi pudottaa. Tietenkin tässä tapauksessa, jos tämä pudotetaan, niin ei kannata pudottaa tänne taakse, koska tässä tuo ei enää haittaa liikerataa, mutta pallon lentorataa se voi haittaa. Droppia ei saa silloin, jos se pallo on esimerkiksi täällä kauempana ja se sattuu olemaan peliin, niin se on vaan huonoa tuuria. Ja pitää muistaa silloin, kun vapautuu tämmöisestä kiinteästä haitasta, niin pitää vapautua kokonaan. Ei voi olla sillä, että se droppaa tähän viereen, siis se taas haittaakaan. Niin seuraavaa lyöntiä se ei saa haittaa. Tavastin golfkentällä Emma ja Jussi johtavat minua ja Jari 3 reiällä. Sitten lähdetään vetämään taka 9. Joo, taka 9. Ja taka 9 ensimmäinen väylä onkin nimensä mukaisesti testi. Eli par 4, aika vahva dogleki vasemmalle, korotetulle greenille ylös. Vaikea väylä, mutta tosi hieno väylä sanoisin. Tässä on 2 vaihtoehtoa, miten tämän voi pelata. Konservatiivisesti tuohon väylälle, keskelle väylää tohon, tai sitten lähtee vetämään hyvää droota, vähän pidempää lyöntiä tänne alle 100 metriä. Tämä antaa niinku vaihtoehtoja. Vähän on vesiestettä, bunkkeria ja kaikkea pelissä. Et ei missään nimessä helppo väylä, mutta sitäkin mielenkiintoista. Joo, kyllä joo, nimensä mukainen on. Kyllä, todellinen testi. Ja Jussi jatkaa siitä, missä etuysin lopetti. Aika hieno. Eikö se ole täydellinen? Oh. 08. Sitten Jari. On hyvä. Todella hyvä. Paitsi meneekö yli sen veden? Meni. Pomppi. Hyvä Jari, hyvä. Muuten oli hyvä, mutta oli suklaata tuossa peukalossa, niin vähän lipes. Ja näitä tyypillisiä. Mutta se oli semmonen... Tuo perusgolfarin ongelma toi suklaa. Joo, suklaata peukalossa. Ja sitten on pakko alkaa pelaamaan. Hienoa! Mene.